Se on se sama aivokuoren paikallinen kehityshäiriö, joka me nähtiin sulla jo pienenä. Meidän täytyy aloittaa sulla taas lääkitys. Sä ajattelet, että jos sä et ota lääkettä, sulla ei ole epilepsiaa. Mistä sä puhut? Mikä teillä on? Ei Mikolla ole rahaa. Se on menettänyt perheensä ja kotinsa. Ajattelet sä, että mä oon jotenkin täydellinen? Ei. Mulla on epilepsia. Mun Eeva-tädillä asunto tyhjillä. Se laittaa sen vuokralle, jos mä en löydä siihen ketään mun kanssa. Se sanonut kenellekään. El Año del Lobo. Viernes, 16 de septiembre. Entrégate y déjate llevar en Pulso Erótico por Platino.